Hello ihmiset! Mä ajattelin nyt tehdä vähän tällaisen erilaisen videon tällä kertaa, että saadaan vähän vaihtelua tämän kanavan sisältöön. Nyt siis on vuorossa tällainen lyhyehkö storytime. Mä siis aion nyt kertoa pari isointa epäonnistumista, mitä mulla on käynyt keppivetillä. Onneksi mulla ei ole käynyt mitään sillä kunnolla vakavaa, että olisi vaikka murtunut joku jalka tai joku, tai että olisin joutunut sairaalaan. Onneksi mulla ei ole käynyt mitään sellaista. Ja että mä oon kuitenkin aika hyvin säästynyt sellaiselta. Vaikka on ollut just sellaisia, että olisi ollut mahdollista joku isompikin. Mä nyt aloitan tällä ei niin vakavalla jutulla, vaikka tässäkin olisi voinut olla mahdollisuudet just johonkin vakavampaan. Mutta onneksi nyt ei kuitenkaan käynyt mitään. Mä muistan, että mä sain tämän tapahtuman videolle, mutta mä en löydä sitä videota mistään. Mulla on sellainen muistikuva, että mä olisin poistanut sen joskus. Niin mä en valitettavasti voi nyt näyttää sitä, mutta tässä mä näytän teille klippejä, jotka on kuvattu samana päivänä. Meillä oli siis muutamia esteitä tuossa koottuna. Toi isoin oli ehkä jotain 60 senttiä. Ja mä ratsastin silloin tuolla mun keppihevosella. Mä en muista sen hevosen oikeata nimeä, mutta sillä just oli kaikki tiedot, myös lempinimi, kun se tuli mulle. Ja jotenkin se nössö oli niin hauskaa, että mä pidin sen tämän hevosen lempinimenä. Mutta joo, palataan nyt tähän juttuun. Elikkä mä ratsastin todella paljon silloin Crocsit jalassa, joka ei ollut kovin hyvä juttu. Mä muistan, että me just hypittiin tossa, että mä olin laittanut justiin kameran kuvaamaan. Ja sit mä varmaan lämmittelin vähän siinä. Juoksin tuossa ympäriinsä. Ja koska tää on just vanha navetta, siinä on noi loorit, niin tässäkin videolla näkyy toi, mihin me ollaan lakastu noi kaikki heinät sun muut moskat tosta tieltä. Niin mä tulin tuolla mun hevosella, olisikohan niin, että mä hyppäsin ton esteen, ja sit mä hidastin heti ton esteen jälkeen. Ja sit mä tässäkin klipillä, niin mä käännyn tonne ton pahvirullaan ylitte hyppäämään. Ja kuten tässä videolla, niin mä astuin, tai siis yritin astua ton loorin ylitte. Mutta mä astuin huti silleen jotenkin liian pitkälle tohon, että mun jalka lipsahti tonne alas. Ja sit mä en tiedä, miten mä jotenkin kaaduin todella kummallisesti siihen. Että olisinko mä lyönyt mun polven varmaan tohon loorin toiseen reunaan sitten. Ja musta tuntuu, että se oli kun tää kamera on tässä, niin se oli täällä kameran tavallaan takapuolella, että siinä ei edes ollut noita heiniä tavallaan pehmusteina. Ja siinä mulla nyrjähti nilkka, mutta mä kuitenkin pystyin muistaakseni vielä jatkaan ratsastustakin sen jälkeen. Harmittaa, kun mä taisin silloin poistaa sen videon, koska se olisi nyt ollut kiva katsoa, että miten se meni. Mutta joo, ja se taisi olla niin, että mä tulin ravissa vielä ton esteen jälkeen ja sitten mä juoksin suoraan tonne looriin. Mä yritin astua sen ylitte, mutta epäonnistuin siinä. Sitten tää vakavempi juttu, eli tää taisi tapahtua jopa ennen minkä mä äsken kerroin. Ja mulla ei ole tästä mitään kuva- tai videomateriaalia, niin mä laitan tähän taustalla jotain vanhoja videoita pyörimään. Ja sit mulla on pari kuvaa tosta, että saatte vähän ideaa, että millainen se mun viritelmä oli siellä. Eli olisinkohan mä kuitenkin ollut, joo mä mun mielestä olin justiin varmaan jo 7. Eli vuosi oli justiin joku 2012, kun mä olin 7-luokalla. Ja just oli kesä ja mulla oli perinteisiä esteviritelmiä taas tossa, kun ei mulla ollut mitään tolppia tai tällaisia kunnollisia esteitä. Eli mä olin virittänyt tollasiin puutarhatuoleihin tai niiden väliin jonkun puomin ja sit sellaisen lankun tonne alaosaan. Ja mulla oli silloin kepparit tuossa leikkimökissä olevassa tallissa. Niin mä perinteisesti taas laitoin Crocsit jalkaan, menin pihalle. Sitten mulle tuli idea, että hei, mähän menen hyppäämään, niin mä hain sieltä tallista hevosen. Ja mä en muista, että kenellä mä silloin menin. Mut ei mitään alkuverkkoja tai mitään. Et mä silloin tyhmänä vaan hyppäsin. Ja sitten korkeus oli varmaan en mä tiedä näkeekö näistä kuvista nyt, että missä kohtaa toi puomi on, mutta se on tuossa noiden käsinojen korkeudella toi puomi. Se oli mun mielestä se just korkeampi puomi oli samassa korkeudessa. Ja sitten se lankku oli ihan tuolla maassa. Ja olisikohan se ollut vähän
etupuolelle, että se ei edes ollut niinku samassa tasossa ton korkeamman puomin kanssa. Niin, mulla tosiaan oli taas kroksit jalassa. Nyt kun mä ajattelen, niin mä en tiedä minkä takia mä oikeasti ratsastin krokseilla niin paljon. Niin sitten mä hyppäsin tosiaan sen esteen. Mä en tainnut ottaa niinku mitään kunnon vauhtia, että mä tyyliin kävelin siihen ja sitten niinku hyppäsin ylitte. Joo, mä taisin laskeutua vasemmalle jalalle. Ja mä laskeuduin jotenkin silleen, että se mun jalka tuli niinku vinosti siihen lankun päälle. Ja sit mun nilkka nyrjähti aivan niinku kokonaan, että mä kaaduin ja siis... En mä tiedä, mun jalanpohja oli vissi jotenkin sitä lankkua vasten ja sit mun nilkka oli siellä niinku ihan tuolla ruoholla maassa. Ja siis niinku se oikeesti nyrjähti kunnolla. En mä tiedä, oliko siinä sitten jotain vakavampaa, koska mä en pystynyt parin päivän laskemaan painoa sillä jalalle ollenkaan. Ja sit oli niinku vielä viikonkin päästä, että mä en pysty kunnolla kävelemään sillä. Mutta minä fiksuna lapsena en mä mihinkään lääkäriin mennyt, enkä mä edes kertonut niinku mun vanhemmille tai mitään. Mä vaan menin sen kanssa. Ei se ainakaan nyt ole niinku jälkeenpäin kovinkaan oireilu. Oli se siinä niinku tuon jälkeen samana vuonna vielä, että en mä niinku pystynyt hypätä kunnolla. Tai varmaan ylipäätään niinku ratsastaa kunnolla. Ja sitten oli niinku, taisi olla seuraavana vuonnakin vielä, että en mä pystynyt kovin korkeata niinku hyppäämään. Mut pikkuhiljaa siitä niinku parantua tokeni. Ja niin, ei se niinku oireile ainakaan nykypäivänä enää mitenkään. Mutta joo, sellaista. Sitten toki on tapahtunut näitä, kun siellä just esteitä, varmaan hypin jotain uutta ennätystä yritin hypätä. Niin näitä on tapahtunut, siis on kaatunut siellä ja siis on tuollaista betonia se pohja, niin mä oon sielläkin kaatunut pari kertaa ja varmaan saanut polvetkin siitä auki. Eli tää oli jonain vuonna, kun mä järjestin leirejä. Niin, tää saattoi olla ihan tossa, nyt 2017 vuonna, kun mä pidin leirejä vielä. Mutta kuitenkin muistaakseni viimeisenä leirikesän, minkä mä niinku tähän mennessä on pitänyt, niin tää tapahtui silloin. Elikkä mä en enää silloin just juurikaan ratsastanut käppiä silloin, mutta mä sain jonkun idean illalla, kun oli niin nätti ilma ja lämmintä, niin että mä menen kahlailemaan tonne meidän takapihalle sinne samaiselle tunkeon betonilaatalle. Niin mä olin silloisella ponilla rokilla siellä. Ja paljan jalain tietysti juoksentelin tuolla. Ja just mä en usein niinku juossut täysiä tuossa kahluupaikalla sen takia, koska mä tiesin, että siellä on kaikkia kiviä ja sellaista tuolla pohjalla. Mut mä en oikeastaan koskaan ollut suuremmin niinku osunut mihinkään onneksi. Mutta toi kerta, kun mä vielä kuvasin tässä videota, niin kun mä juoksentelin tuolla. Eli mä laukkisin tossa täysillä ja sitten mä en edes tainnut niinku pahemmin tuntea, kun mä osuin siihen. Mä vaan luulin, että se oli joku kivi, johon mä niinku osuin. Niin se ei niinku siinä hetkessä ei juurikaan sattunut. Et se tuntui vaan sellaiselta joltain pieneltä kiveltä, jonka yli mä just juoksin. Mutta se olikin tollanen, niin se olikin joku tiiliin palanen tai sellainen sirpale. Ja siis tosi terävä. Niin mulle tuli siitä jalanpohjaan aivan jäätävän iso haava. Niin mä en oikeastaan tuntenut sitä, niin mä en edes tiennyt, että mulle tuli haava. Niin mä rupesin yhtäkkiä katsoa, kun mä niinku kävelin siinä. Että niinku mulle tulee verta jalasta. Joo, ja tosiaan se oli sellainen syvempi haava ja siis sit kesti kauemman parantua. Siinä oli just leiri alku varmaan viikon sisällä, kun tää oli tapahtunut, niin mä en voinut niinku ratsastaa kunnolla. Mutta nyt te saattekin kommentoida tonne alas kaikkia tällaisia niinku pahoja juttuja, mitä teillä on tapahtunut, että onko jotain murtunut tälleen. Niin saatte halutessanne kertoa sinne niitä. Toivottavasti nyt tykkäsitte tällaista lyhyehköstä storytimeista. Voisin mahdollisesti myös tehdä tällaisia videoita enemmän, jos teitä yhtään kiinnostaa. Mulla ei oikeastaan tähän videolle nyt ollut mitään niin kuin kunnon klippejä tänne taustalla, että mulla on vaan näitä jotain vanhoja videoita. Sanokaa toki, jos teitä niin kuin kiinnostaa erityisesti kuulla jostain, mitä mulla on niin kuin vaikka käynyt tai mitä mä oon tehnyt tai tälleen, niin mä voin tehdä kyllä niin kuin storytimeja. Ja sitten olisi tää video tullut päätökseen. Kiitos katsomisesta ja moikka!